Moikka kaikille. Hyvää huomenta päivää. Lähdin tätä videota tekemään. Nimeni on siis Niko Kemppainen Porista, jolle kaikki ole vielä tietoinen sitä. Jos on uusia katselijoita ja kuulijoita ja tilaajia, toivottavasti se on uusia tilaajia. Niin asiaan lähdin tätä videota tekemään sen takia, koska enää tasan 60 tilaajaa. Puuttuu 600, että on 600 tilaajaa. Sitten kun 600 tilaajaa tulee täyteen, niin menee avantoon. Siitä tulee sitten videota. Muistakaa tilata kanava, ei mulla tässä muuta. Moro!